Viime kerralla me käytiin läpi sitä, kuinka sosiaaliset VR-pelit vaikuttaa ihmisten psyykkiseen hyvinvointiin. Ja lopputuloksena oli, että se riippuu tosi paljon yksilöstä. Muun muassa itsetunnolla on todella suuri vaikutus siihen, onko sosiaalisten VR-pelien pelaaminen hyväksi vai pahaksi psyykkiselle hyvinvoinnille. Esimerkkinä me käytiin viime videolla mielikuvitus Jarea, jota oltiin kiusattu ulkonäöstään koko hänen elämään. Ja lopulta se johti siihen, että Jare alkoi pelaamaan virtuaalitodellisuuspelejä tyydyttääkseen mielipahansa. Videon lopussa mä puhuin siitä, että jos 10 tykkäystä tulee täyteen, niin mä aion tekemään jatko-osan VRChatin alakulttuureista, mutta rehellisesti mä en oo saanut mitään irti siitä aiheesta, joten tässä jatko-osa-videossa me siis käydään läpi muutamia eri NS-aktiviteetteja, joita VRChatissa tehdään, mutta painotus on mielenterveyden ja eskapismin näkökulmasta. Ja eskapismi käytännössä tarkoittaa vain mielipahan pakenemista virtuaali- tai mielikuvitusmaailmoihin. Eskapismi itsessään ei ole ongelmallista, koska siihen kuuluu jopa esimerkiksi fiktiiviset kirjat, mutta liiallisessa määrässä se voi olla haittaavaa. Se myös vaihtelee ihmisellä, kuinka herkästi ne reagoi eskapismiin. Aluksi me katsotaan näitä käsittelykappaleita enemmän mun näkökulmasta ja mitä mulla tuli ekana mieleen ja ylipäätään mitä asioita mä selvitin. Ja sitten sen jälkeen me pyritään saamaan muilta käyttäjiltä ja mun kavereilta haastattelemalla uusia näkökulmia ja lisätietoa. Mä haluan vielä tehdä selväksi sen, että mä en ole millään tavalla koulutettu ammattilainen ja suurin osa päätelmistä mitä mä teen perustuu mun omiin näkökulmiin, mutta mä pyrin silti perustelemaan ne ihan tutkimuksillakin. Ja toinen asia on, että vaikka mä pyrin olemaan objektiivinen asioiden suhteen, on kyseessä silti minun havaintoihin ja minun näkökulmiin painottuva video. Mikä tää on? Kuuluisa brittiläinen funk-bändi Jamiroquai julkaisi elokuussa 1996 kappaleen nimeltä Virtual Insanity. Ja tämä kyseinen biisi sattui olemaan mun viime vuoden kuunnellun biisi, ja josta mä alun perin sain idean tehdä videon sosiaalisten virtuaalitodellisuuspelien vaikutuksesta ihmisten mielen hyvinvoinnille. Nimittäin vaikka kyseinen biisi on lähes 30 vuotta vanha, käydään siinä yhä edelleen pinnalla olevia tärkeitä kysymyksiä läpi, liittyen esimerkiksi todellisuuden hämärtymiseen teknologian kehityksen varjossa ja ihmisen luonteeseen pyrkien mielihyvään esim. Just eskapismin kautta. VRChat on just tällainen virtuaalipelialusta, joka tarjoaa käyttäjille mahdollisuuden eskapismiin virtuaalisen todellisuuden kautta. Ensimmäinen asia, jonka jokainen ihminen huomaa VRChatin ensimmäistä kertaa käynnistäessä on, että monet pelaajat hengailevat peilin edessä. Uusille pelaajille tämä vaikuttaa syystäkin huolestuttavalta käyttäytymiseltä, sillä ei kukaan oikeassa elämässä, narsissus pois lukien, katso itseään peilistä jatkuvasti. Mutta nyt onkin otettava huomioon, että kun kyse on virtuaalimaailmasta, jossa pelaajilla on loputtomat mahdollisuudet kustomoida avatarejaan, niin ihmiset käyttävät hahmoja, jotka tyydyttävät heidän halujaan. Mä oletan, että peili täten toimii pelaajalle ikään kuin varmistavana tekijänä siitä, miltä hän näyttää, sillä virtuaalisia muutoksia ei nykyteknologian avulla voi huomata ilman sitä, paitsi ehkä kalliilla haptic-kosketusvälineillä. Samalla peili toimii myös mielihyvän tehtaana, jos käytössä on ihannoitava hahmo, sillä sen avulla pelaaja saa jatkuvasti käsityksen siitä, että tältä hän näyttää, ja tällaista kehoa hän virtuaalisesti edustaa, joka voi vahvistaa virtuaalista kuvaa itsestään. Mä haluan silti selkeästi sanoa sen, että VRChatissa ei ole ihmisiä, joiden oikean elämän identiteetti olisi täysin muovautunut virtuaalisen identiteetin kanssa. Kukaan ei siis todellisesti ajattele olevansa virtuaalinen hahmonsa, vaikka he käyttäytyisivät tai roolipelaisivat niin. Tyler doesn't know how to touch anything except his penis. Yeah. And other people's penis. I'm going to stay up here because everyone else. I'm a Barbie. Stop with the damn British Shut the jokes now. fuck Make up, me everybody! jokes I'm to them. Barbie. No, I'm gonna keep making British jokes to. Toisaalta, jos avatarin käyttö on pitkäaikaista, voi se J. ja Peilinsonin tutkimusten mukaan vaikuttaa pelaajan itsetuntoon ja mielialaan. Mutta pääasiassa vaikutukset ovat väliaikaisia. Mutta jos aiheessa palaamme takaisin eskapismiin, niin huomaamme, että ihmisillä on erilaisia syitä, miksi, miten ja kuinka paljon he käyttävät sitä. Joten mä keksin, että voisi miettiä jokaisella pelaajalla olevan NS-eskapismimittari, joka kertoo kuinka suuren mielipahan määrän tai mielihyvän saamisen määrän takia ihmiset pelaavat VRChatia. Tähän eskapismimittarin määrään vaikuttaisi monet tekijät, esimerkiksi stressi,
mielen hyvinvointi ja elämäntilanne. Ja sen käyttö ainakin omasta mielestä ihmisellisyttäisi monia näitä ihmisiä, jotka hyväksikäyttävät enemmän VRChatin mahdollisuutta näyttää miltä haluaa ja tehdä lähes mitä haluaa. Mutta on tärkeää muistaa, että tämä mittari on täysin minun päästä keksimä ja teoreettinen. I don't know, cause in real life, I don't really have enough money to literally buy all this stuff. So I just join games that I can just wear it and just pretend I'm in it. Because they don't look that good in real life, bro. They don't look at. It's like they're admiring what they could be, but they'll never be that, you know. Can you say I love myself to yourself without cringing? No. Yeah. No, not at all. What the heck? I can. I have full No, I can't. I've been playing this cringing. game for too long. Without cringing. That's awesome. Dude, after Good for you, 4 years of playing this game I straight, will. you lose all sense of self-love, all I think in of all is- honesty. I'm Did I have it not- before? I'm not, Yes, I did. mean, Then I but played this I game think, the and features lost I it. have- I generally think it's, I don't know, maybe to see what toggles their avatar or whatever has. Yeah, on the left side, you can turn on the left side. Oh, I see it now. We spend 90% of our time in front of a mirror, but we like it. I have my personal mirror. Same. It's always on. I have a personal mirror and a camera on at all times. Honestly, I think that's just because you can get a better field of view of all the participants in the conversation. I think it might have a lot to do with the fact that, if you're actually talking to real people, you can feel their presence around you, and if you're about to accidentally knock into someone, because there's a person there. But this is all just pixels and air, so if there's a mirror in front of you, you can see oh, well, my hand is accidentally going in their face and I don't want to be in their view, so you can just see what's going on around you without having to look around everywhere. I think the reason why some of the users will just sit in front of a mirror is to kind of I don't know, confirmation of existing within this virtual realm of some sorts, If I'm sitting here, even though I'm looking at myself and checking my own gestures, I can still look at her, and I can talk to her, and I can also talk to you, even though I'm not looking at you, because I don't need to. That I found quite nice. And also I get to hit it with my own ears, I get to change my colors. So, and while I'm doing all of that, I can still talk to different You can see annoying people. exactly like her. I can talk to you, I can have my tail ripped off. VRChatissa on niin monia eri vaihtoehtoja. Sä voit olla ihan mitä vain, vaikka vaan nyt robotti ja sä oot tuo, mikä tuo on animetyttö. Niin, ne voidaan olla ihan mitä vaan. Sitten eri ihmiset, jotka tykkää miltä he näyttävät. Ja tulee VR-chatti, että he voi valita niin ihan mitä vaan voit olla. Niin kuin mäkin on tämä robotti. Ja mä haluaisin olla tämmönen robotti, mutta ikävä kyllä se ei ole oikeassa elämässä ikinä mahdollista. Ja sillä tavalla ihmiset karpaa todellisuutta ja sun kaikenlaisia vaikka kotona ongelmia tai sitten ihan ei vaan tykkää miltä itse näyttää. VR-chatissa on monia ryhmiä, mikä tykkää kaikki samasta asiasta. Ja sä helposti löydät ystäviä, koska sä tiedät, että hei on tämä avatari, ne tykkää tästä asiasta, niin sä voit helposti aloittaa keskustelua heidän kanssaan ja saada ystäviä. No, mä oon ainakin itse huomannut, että peilien, joka maailmassa on peili, niin niitä käytetään vähän yhteisenä kokoontumispaikkana. Kaikki menee automaattisesti peilien luokke. Varmaan vaan tuijottaa ittees. Ja yleisestikin sä, kun sä oot peilin läheisyydellä oikeassa elämässä, laajentaa sun näkyvyyttä. Eli jos kun sä katsot peiliin, niin sä näet ympärilles paremmin, kuin yleensä VR-laseissa on aika pieni näkyvyys. Siinä peilissä voi vähän ihailla itteensä. Musta tuntuu, että se on se, mitä ihmiset suurimmaksi osaksi ajastaan tekee, kun ne on sen peilin edessä. Ei ne ole siinä muuten vaan. Että ne vois valita minkä tahansa maailman, katsella sitä ja tuijotella sitä hienoa maailmaa, mutta sitten ne päättääkin olla peilin edessä. Se määrä, mitä ihmiset sitä peilin edessä olemista harrastaa VR-chatissa, on vähän kummallista ja sitä voi vähän ihmetellä, että miksi ihmiset sitä niin paljon tekee. Mutta on se
kieltämättä aika outoa. Monet vastas, että he katsovat avatariensa ominaisuuksia peilin avulla, mutta jotkut haastatellut henkilöt toivat esille mun mielestä loistavan pointin. Nimittäin mä olin vallan unohtanut yhteisöllisen näkökulman omasta tekstistä. Ja se käy kyllä ihan järkeenkin, että peili auttaa ihmisiä näkemään toisensa ja täten olla kätevyydensä kannalta olennainen. Mutta jos kaikki keskustelijat muodostaisivat esimerkiksi piirin, mikä on huomattavasti yleisempi ja kätevämpi keskustelumuodostelma, voisi peilin ottaa kuviosta kokonaan pois. Mutta edelleen on otettava huomioon, että jotkut ihmiset nauttivat ja vaativat peilin jatkuvan tuen ja varmistuksen siitä, miltä edustamansa virtuaalinen ihannekeho näyttää. Voisi myös olettaa, että peili on ikään kuin tarttunut osaksi VRChatin kulttuuria, sillä vielä 2017 vuonna tällaista toimintaa ei ollut edes olemassa. The Dragus Evermore will record on video, coming in droves, crashing every single chat room. Action is coming, but why are you running? Fellow tribesmen, spit on this man. Eläimille on evoluution kautta syntynyt sirkadinen noin 24 tunnin mielen sisäinen kello, joka toimii melatoniinin avulla, jota käpyrauhanen tuottaa suprakiasmaattisen tumakkeen käskystä. Melatoniinin tuottamiseen vaikuttaa valo, joka inhibitoi eli estää sen tuottamista, ja älylaitteiden lähettämä sininen valo on erityisen tehokas tässä estämisessä, etenkin jos vaikutusaika on pitkä. Usein myös ihmiset unohtaa, kuinka ohutta kudosta silmäluomet on, koska ne ei kuitenkaan täysin estä valoa, mikä voi häiritä yöunta. Joten on aika itsestään selvää, että näytön tunkeminen yön ajaksi silmien eteen olisi pahaksi unenlaadulle biologisesta näkökulmasta. Toisaalta VR-laseissa voi käyttää yötila-ominaisuutta, joka pyrkii ja onnistuukin estämään suuren osan haittaavasta sinisestä valosta. Mutta miksi ihmiset nukkuvat VR:ssä? Yleisimmäksi syyksi epäilen, että henkilöllä voi olla haasteita nukkua esimerkiksi ahdistuksen takia ja nukkuminen mukavammassa ympäristössä, ihanteellisena avatarina tai tuttujen ihmisten seurassa voi vähentää tätä tunnetta. Vuonna 2022 Massimiliano Derzambotti kollegoineen kertoo artikkelissaan, että virtuaalitodellisuutta voisi käyttää unen saamisen helpottamiseksi ja insomniasta kärsivien auttamisessa. 2024 Yahui työtiiminsä kanssa todistivat, että virtuaalitodellisuuden käyttö paransi kroonisesta insomniasta kärsivien ihmisten unenlaatua, vähentämällä masentavia ja ahdistavia oireita ja parantamalla kognitiivisia ja autonomisia kykyjä. Jotkut voivat myös pelkän persoonallisuutensa takia suosia virtuaalisia uniympäristöjä. Esimerkiksi Jannik Stefanin 2017 vuonna tehdyssä tutkimuksessa todettiin, että neuroottisemmat ihmiset nukkuvat keskimäärin huonommin kuin vähemmän neuroottiset ihmiset. Tutkimuksessa todettiin myös, että ekstraversio on kytköksissä parempaan unenlaatuun, josta voisi ehkä tehdä johtopäätöksen, että muiden kanssa nukkuminen voi parantaa unenlaatua joillakin ihmisillä. Mutta nythän ainoa realistinen asia tehdä seuraavaksi on kokeilla itse, miten VR:ssä nukkuminen vaikuttaa unen laatuun. Mulla ei kylläkään tällä hetkellä ole unta haittaavaa ahdistusta tai stressiä, mutta mä voin kokeilla, kuinka paljon VR-lasit vaikuttaa unen laatuun. Joo, mä oon valmis nukkumaan. Juu. Ensimmäisellä yrityskerralla mä heräsin muutaman 10 minuutin päästä päänsärkyyn. Toisella kerralla mä heräsin muutaman 10 minuutin päästä niskakipuun. Kolmannella yrityksellä mä jopa sain vähän unta. Mulla oli ihan semmoinen olo, kun mä olin herännyt jostain koomasta. Se on niinku ideana ihan päheetä kai herätä jonain hahmona, mutta mun mielestä ehkä menee vähän se kyllä ehkä yli. Ja neljännellä kerralla mä nukuin yhtä hyvin kuin normaalisti olisin nukkunut. Jos ei oteta huomioon sitä, että mä heräsin mun ohjainten päältä. Tää oli ihan niin kuin mä olisin nukkunut normaalisti aika lailla. Mä toivon, että mulla ei nyt tän 4. kerran jälkeen ole mitään syytä tehdä tätä uudelleen. Mä kokeilen vielä tätä videota editoidessa uudelleen. Ja yhä edelleen mun unenlaatu oli samanlainen kuin mä olisin normaalisti nukkunut. It depends on like what your brain thought at like the certain moments are. Like I have done it because just like a sleepover, but I have also done it to escape reality, so it's time dependent. I've only done it twice and I agree with her. Sometimes it's with special people, sometimes you just have a world with really good music and it just matches your vibe. Or you're just a dumbass and fall asleep. I honestly don't know. I mean, I fell asleep in VR a few times here and there, but not intentionally. Other people, I can't really tell. I don't know if they're the same, like they don't mean to, but they just do. I don't know. I've heard about it. Maybe, I've heard they have people, like
friends that they just cuddle with, so maybe that's alright. Maybe they have a nicer bed, you know? Like the bed in virtual reality is nicer than their bed, so maybe that's what it is. Oh, okay, because whenever you wake up you're just like in like a virtual reality. Like it's like I've never slept in VR, like in VR chat, but I have like, if I were to ever sleep in VR chat, I think like whenever I wake up, I'm just like with like pixelized characters and all that. It's just like really hard to explain. Yeah, I'm not saying like the avatars are like cute to look at. Really? I slept in VR. Yeah. It was like really late, and we were just chilling out. We were watching TV. I just passed out, and we were all cuddling and shit. So. Right. Yeah. That's a reasonable answer, honestly. I only sleep on VR when I'm like hanging out with my friends and I get tired and like, I don't want to get off the game, and then I accidentally just pass out. So it might be more of like a social kind of thing, like we're all just having a sleepover. Sleeping in VR is not good. People who are like, oh, I sleep better in VR, you're all lying, okay? The headset is uncomfortable. You wake up 2 hours later, it's like, did I really fall asleep with my headset on? And then you throw it off and like go to real sleep and you just get worse sleep. There's no reason to like try and actually do it unless you just do it on accident. I have a question. He disagrees. I fully agree with you, but she seems better in VR and I don't get it. Yeah, because like it may be different for you guys, but for me, if I sleep in VR, I actually get 8 hours of sleep. If I fell asleep in VR and then was like, oh, I need to go to sleep, and I go to my bed, first of all, I can't fall asleep anymore. For me, in my bedroom, it's very, very lonely. In VR, I have the persons. I don't feel alone, and if I had days where I like had the worst sleeps ever, but then I go into VR with my friend and like legit, it's 3 p.m. That's like in the day. Yeah, like 3 p.m. I fall asleep. I'm knocked out. I don't wake up. I am fully asleep. Because they are weird. And they're depressed and have no friends in real life. It probably depends on what, how long you've been using VR chat. And I've met people that say they used it for sleeping, and some of them said their eyes burned after the first night, but eventually they got used to it. Others said it was not a problem. I think for most people that sleep in here, they just want some sort of company and... So it has happened to you, I'm not the only I guess a feeling of someone being there. Ihan ensimmäinen idea tulee mieleen nukkumisen syistä, koska jos ihmisillä ei vaan ole ketään, tai ei ole tyttöystävää, poikaystävää, tai ei ole vanhempia luona, sillai, niin VR:ssä on helposti voi löytää tuttuja ja sitten heidän kanssa voi nukkua. Tai sillai halja, niin siitä tulee helposti mukavampi olo, ja varsinkin jos on masennusta tai semmoista, niin se auttaa yllättävän paljon ihmisiä. Se on yleisin syy, mitä mä oon huomannut. Mä nukuin vartin VR:ssä ja mä heräsin sekaisin ja tipuin sängyltä. Ei ollut kivaa. No se oli matto, ei se ollut ihan lattia, mutta oli ihan fine. Mutta silti. Traumaattinen kokemus. En mä tiedä, vittiinkö sitä lisätä, nukuin vartin VR:ssä, heräsin sekaisin ja tipuin sängyltä. Niinku perus pelihetki menee silleen, että menee VR-chattiin, pelaa siellä, ehkä pelaa tosi pitkään ja valvoo ja sitten ottaa sen pois päästään ja menee nukkumaan. Mut jos sittenkin ei menisi nukuun, vaan sen sijaan kun väsyttää, niin nukahtaisi siellä ja sitten ei vaan nukkuisi siellä, mutta myös sit heräisi siihen maailmaan. Sitten siinä herääkin just siihen NS-toivottuun todellisuuteen. Tosi monet vastas, että nukahtaminen VR-ympäristössä tapahtuu vahingossa tai laiskuuden takia. Monet myös vertaili tapahtumaa yökyläilyksi, jossa kaverin kanssa on niin mukavaa, että illan päätteeksi saatetaan jopa nukahtaa VR-lasin päässä vahingossa tai tahallisesti. Jotkut taas vastasivat, että he nukkuvat VR:ssä juuri esimerkiksi sen takia, että se on helpompaa VR-ympäristössä muiden ihmisten läsnä ollen tai paremman vibin takia. Alun perin mä mietin, että nukkuminen virtuaalitodellisuudessa olisi varmaankin tää videon oudoin aihe, mutta mun on pakko sanoa, että syyt sen takana vaikuttaa harvinaisen yksinkertaisilta ja ymmärrettäviltä nyt.
Ja nyt me ollaan päästy kaikista tylsimpään aiheeseen, eli minipeleihin ja ylipäätänsä maailmoihin. Syy sillä, miksi tää on kaikista tylsin aihe on, koska tää on kaikista itsestäänselvin. Minipelit kuten Murder Mystery ja Kitchen Cooks tarjoavat yksinkertaisia, mutta hauskoja minipelejä, jotka on lähinnä tarkoitettu monin peleinä koettaviksi. Näissä minipeleissä usein toisille tuntemattomat ihmiset tai suljetut kaveriporukat pelaavat melko yksinkertaisia pelejä niiden hauskuuden takia. Nämä maailmat ovat usein niitä, joissa kasuaalimmat tai uudet pelaajat tai ihan vaan lapset viihtyvät eniten. Whoever loses has to eat lunch week. Last time I lost and I ate lunch week, I almost got sick. Yeah, come on, fight him now. Mutta jos me otetaan ylipäätänsä aktiviteettipainotteiset maailmat tarkastelun alle, niin voidaan puhua muun muassa bilettämis- ja jopa seksuaalitoimintapainotteisista mapeista, joita mä en sen suuremmin ole ottanut huomioon ensinnäkin asiallisuuden vuoksi, mutta toisaalta siksi, koska niiden tarjoaman eskapismin syyt ja seuraukset ovat itsestään selviä ja tämän videon aiheita toistavia. Oh my god, mä hittaan gridiä. Sänky, jonka yläpuolella lukee neon valoilla lava. Mielenkiintoista. Mulle ehkä Vertsatissa on just ennen ollut tutuimpia nämä minipelit, kun striimissä mulla oli ennen tapana silloin tällä pelata jotain näitä. Tässä on niinku yhteiskunta on tämmönen ympyrä ja sieltä tulee tämmöisiä yksilöitä, jotka on tämmöisiä suoria viivoja. Ei oo suoria itse asiassa, vaikka no vinoja viivoja, se kuvastaa sitä, miten ne poikkeaa yhdyskunnan asettamista normeista ja niin ne palaavat takaisin, mutta ne on tällä matkalla, ne on luonut tänne tämmöisen salajoukon, joka sitten tuhoaa tämän valtion. Jotenkin näyttää tutulta. Yksi hauskimmista konsepteista, jonka itse löysin, oli No Time to Talk, joka on NS-minipeli, jossa sut teleportataan huoneeseen random tyypin kanssa ja teillä on 2 minuuttia aikaa jutella ennen kuin teidät molemmat teleportataan uudelleen puhumaan toisille ihmisille. Because I mean, if we were all just like staring at each other in like a room with like these avatars, I mean, like we could admire each other's avatars, but it would get a little boring. It's cool to have games like Cards Against Humanity or Uno, for example, because these are games that most or everyone has played at some point in their life, and you know, it helps remove that like awkwardness, especially for people that have social anxiety and even in games have a hard time talking and you know, communicating in general. Cringe. It is very cringe. You don't have to go to a bar world to drink. You could just drink in real life. Why get VR drunk when you can get in real life drunk? Mä uskon, että VR-chatissa on niinku, ainakin toinen iso niinku vetäjä on ne kaikki minipelit ja nämä kaikki niinku pelaajien tekemät maailmat. Koska täällä on niinku ihan mitä vaan. Siis on niinku, sä voit lentää lentokoneella, sä voit pelata Unoa. Siis ihan mitä sä keksit. Kaikkia minipelejä, Murder Mystery, Know Your Friends minipelejä, siis ihan mitä vaan, mä en nyt saa tästä päähän oikein mitään. Ne on hauskaa pelata yksi, ja sitten jos sulla on kavereita tai kaveriporukoita, niin sä voit helposti järjestää peli-iltoja ja käyttää niinku kauhia määrä aikaa VR-chatissa pelaan näitä eri minipelimaailmoja. Mäkin itse oon tossa parin kaveriryhmän kanssa. Aika monta vuotta ollaan pelattu sillain, kuukauden 2 välein aina viikonloppuisin. Otetaan peli-iltoja ja ollaan joku 5 tuntia VR-chatissa, pelataan eri maailmoja. Se on porukan kanssa, se on aina hauskaa ja mukavaa. Kai se sitten on sama kuin niinku normaali peli. Kai se heijastaa tavallaan sit myös niinku todellisuudessa, kun nämä minipelit on yleensä sellaiset, mitkä löytyisi myös tavallaan todellisuudesta. Ehkä ei ihan kaikki, esimerkiksi nämä ampumapelit. Tai on okei, totta kai oikeassa elämässä voit vaikka airsoftia harrastaa ja näin, mutta siis ne on siis sama mitä oikeassa elämässä, paitsi että nyt ihmiset on niinku näitä avatareja. Ja sitten ne pelaa niitä pelejä. Mä sanoisin, että se on se ero. Mutta mitä tässä videossa pitäisi jäädä päähän, on se, että on tosi tekopyhä haukkoa ihmisiä, jotka hyväksikäyttää enemmän VR-chattia mielipahan tyydyttämiseen tai mielihyvän saamiseen, sillä nämä samat ihmiset usein itse käyttää paljon epäterveellisempiä mielihyvän lähteitä, kuten alkoholia. Mä en missään nimessä sano, etteikö sitä saisi pitää outona, että jotkut ihmiset käyttää tunneittain aikaa VR-chatissa, mutta mä toivon, että tämän videon jälkeen motiivit sen takana, miksi ihmiset ryhtyy siihen, olisi selkeämmät ja ymmärrettävämmät. Mä painotin tässä videossa eskapismia, mielenterveyttä ja identiteettiä, mutta VR-chat voi myös toimia ihan vaan tapana jutella kavereiden kanssa mielenkiintoisemmin kuin Discord-puhelun kautta.
Mut niitä asioita mä kävin enemmän läpi viime videossa. Mä haluaisin kiittää kaikkia haastateltuja ja kaikkia, jotka on katsonut tämän videon alusta loppuun, koska tää on yksi näistä intohimo-projekteista, minkä mä haluan tehdä, mut mikä ketään ei kiinnosta. Mulla on vielä paljon sanottavaa esimerkiksi Proteus-efektistä ylipäätään, ja siitä vois melkein tehdä oman videon. Siinä voisi esimerkiksi puhua siitä, miksi monet miehet, minä, tykkäävät käyttää videopeleissä naispuolisia hahmoja, vaikka se ei olisi kytköksissä heidän seksuaali-identiteettiin, vaan siihen, että hahmo luo mielihyvää, joka tulee haluttujen yhteiskunnan asettamien sukupuolten persoonallisuuden piirteiden näyttämisestä virtuaalihahmojen avulla, joka tyydyttää ihanteellista minäkuvaa. Teoriassa. Samalla siinä voisi mainita esim. Miten nykypäivän pelit käyttää tätä hyödyksi markkinoinnissa. Se ei nyt ole sattumaa, että esimerkiksi Overwatch julkaisee kaikki uudet maksavat skinit 2 ihailuimmalle naispuoliselle hahmolle. Mä pyytäisin jotain tykkäysrajaa seuraavalle tämän kaltaiselle videolle muuten, mutta mua ei rehellisesti kiinnosta menisikö se rikki, vaan mä tekisin se video sitten kun mä haluan. Ja näin by the way, tämän videon tekeminen on vienyt mun koneelta tilaa reilut 200 gigabaittia. Lähinnä sen takia, että mulla on toistakymmentä tuntia materiaalia siitä, kun mä kirjaimellisesti vaan nukun. Aion tähän loppuun lisätä vielä kollausin kaikista hupaisista klipeistä, mitä mulla on jäänyt tästä. Mut mä oon nyt työstänyt tätäkin videota yli 2 kuukautta, niin nyt on aika saada tää päätökseen. Ei siinä. Kiitoksia. Pallo kuittaa. We're gonna be YouTube famous. We're gonna be famous, Everybody's gonna hate us for having an opinion. Let's go. We tell them to fuck off. Well, at He least will blur our names, so. Flower. Yeah, in the video, we're just 2 dancing cute little beans in front of a mirror that got this person to join us. Well, you came to the right place if you don't want weird people. We're only a little weird, you know? Just a little. We're the good kind of Just a little. Hyvä simppeli mikki, 200 €. Se on niinku mä teen voiceovereita ja kaikkea, mulle ei silti on niin hyvä mikki. Ei semmos kyllä sinänsä tarvikkaan niinku. No se kyllä mulle sanoi, että kyllä paljon 200 on yllättävän paljon niinku mikkiä, että no mä haluun hyvä. Tää varmaan kestää aika kauan. Pitäisikö mun rupea tekemään ASMR täällä mikki tässä? Hello everybody and welcome to my ASMR show. Kuulosti jo hyvältä. Se kuulosti yllättävän hyvältä. You're terrified. Hey, turn around, bro. He finna show me his chopstick. I see you, nigga. You fucking the hell out of me, bro. Onks toi mikä mä luulen, että toi on? Ei. Okei, mä en rehellisesti oo kovin yllättynyt. Mitä hittoa?